lapsuudesta, jotka on selvästi jättänyt sellaisen musiikillisen jäljen. Ja niistä varmaan ihan ensimmäinen, minkä mä muistan, on Michael Jacksonin Black or White musiikkivideo. Ja mä muistan, että mä olen ollut varmaan 5 tai jotain, ja se oli mulle sellainen ihan pommi, sellainen revelaatio, että mitä tää on. Ja se on hauska huomata, kun eilen oli vaikka kuntosalilla, ja siellä tuli Michael Jacksonin dokumentti, että se on sitä edelleen. Että se ei ole, se on ihan liikuttavaa, että meidän keskuudessa on ollut sellainen tyyppi, joka ei niin kuin vanhene millään tavalla. Se jotenkin, se on edelleen niin kuin kuulein ja vanha ja täysin jäljittelemätön. Se on ollut varmasti liikkeelle panevia voimia, että mä haluan jotain vaiheessa. Siinä Michael Jacksonista vaan sitten tuli